Se oli yksi ehkä Tapio Rautavaaran tunnetuimpia kappaleita. Tapio Rautavaaran sävellys ja sanotus, tai oikeastaan kansanlaulun pohjalta Tapio Rautavaaran tekemä sävellys. Näin me saatiin startattua tämä meidän Tapio Rautavaaran teema. Eikö tämä ole yksi niistä, mitä aika paljon lauletaan tuolla meidän musiikkiryhmässä? Kyllä, tätä on paljon kyllä laulettu. Tosi suosittu kappale meidän ryhmän keskuudessa. On. Ja tosiaan Rautavaaralla on hyvin paljon erilaisia kappaleita. On niitä kansanlaulutyyppisiä ja on iskelmää ja kaiken näköisiä. Ja tänään me lauletaan 6, eli tämän jälkeen vielä 5 Tapio Rautavaaran esittämää kappaletta. Seuraavaksi otetaan semmoinen kappale kuin Päivän säde ja menninkäinen. Kovin tuttu. Kyllä, ja Reino Helisma on tehnyt tähän sekä sävelen että sanat. Lähdetäänkö kokeen? Lähdetään. Vähän lastenlauluksi, vaikka itse asiassa kyllähän tässä on sanomaa monenlaisesti niin kuin aikuisenkin elämään, mutta ehkä siksi, että tätä on paljon koulussa laulettu silloin ala-asteella, niin tästä tulee mieleen lapsuus ja kouluaika. Ihan sama mulla kanssa. Mikäs me otetaan seuraavaksi? Ruvetaanpas vähän tutkailemaan, laitetaan nauha hetkeksi kiinni ja katsotaan, mikä otetaan seuraavaksi. Kolmantena kappaleena otetaan vähän haikeampi värssy, semmoinen kuin Kulkurin iltatähti. Ja otetaan se nyt pelkästään kitaran tahtiin. Tää on tosta tuppi. Joo.
tässä jotenkin ihan äärettömän murheelliset sanat näin niinku äiti-ihmisen näkökulmasta, miten sulla noin niinku isä-ihmisen näkökulmasta, kun tässä isä ei ole antanut neuvoja, kun poika on kotua lähtenyt, moitetta vain, ja äiti ei ole antanut evästä, ja vähän tuommoisella kieltävällä katsella tai tuommoisella joku negatiivinen tuossa tulee mieleen, niin aika murheellista. On kyllä. Oman onnen nojassa on pitänyt kotoa lähteä. Reino Helismaa ja Toivo Kärki on tehnyt monia kappaleita, joita Rautavaara on esittänyt, niin tämän seuraavankin, joka on Reppu ja reissumies. Anna reppu reissumiehelle tai kaiken paras, mut mitä reppu sisältää, no se on eri juttu. Jos kaiken kertois siitä, ei koskaan aika riitä. Se vaatteelta ja ruoalta vain sisältäkin näyttää, mut reissumiehen reppua vai vielä jokin täyttää. Kappale, jossa oli paljon sanoja ja paljon sointuja ja monennäköistä tapahtumaa matkan varrella, mutta itse asiassa tosi hyvät sanat tässä. Ei me tätä olla niin hirveästi laulettu. Ensimmäisessä kestä oli vähän tutumpi ehkä sanallisesti, mutta nuo toiset ei niinkään. Tykkäsitkö? Kyllä, on hyvä kappale. Niin munkin mielestä. Otetaan seuraavaksi vähän erityyppinen kappale, sen niminen kappale kuin Eikä me olla veljeksiä, ja se kertoo nuorista miehistä sodassa. Tämä on tosi vanha kappale. Eikä me olla veljeksiä, vaikka me Aijaa,
säkkeistöä, aika monta säkkeistöä, mutta sen verran lyhkäsiä, että aika nopeastihan tuo tuli laulettua. Montako laulua me ollaan nyt laulettu? Onko me laulettu jo 5? Kylläpä niitä taitaa 5 olla. Eli onko se nyt niin kuin viimeisen laulun aika? Kyllä. Viimeiseksi lauluksi tälle kertaa me valittiin semmoinen laulu, kun en päivääkään vaihtaisi pois. En päivääkään vaihtaisi pois, ei olla tämän kauniimpaa pois. Sain lahjaksi elämän yhden vaan, sen elää voi päivän vain kerrallaan. En päivääkään vaihtaisi pois, vaik tuskaakin menneessä ois. Sen kautta on kasvanut ymmärtämään vihdoinkin kaiken tämän. Saan olla niin paljosta kiitollinen, kunhan vain osoittaa muistaisin sen. Se lahjoista suurin on mun kohdallain, kun tänne mä syntyhä sain. En päivääkään vaihtaisi pois, ei toisin mul lauluni sois. Sen tiedän, on luotu mä näin elämään, uuden kun painan mä. En päivääkään vaihtaisi pois, kun muutos ei parempi. Tämän laulun sanoista tuli mieleen yksi kotitehtävä, joka me voitaisiin antaa teille nyt seuraavan viikon ajaksi. Te voisitte miettiä vaikka joka ilta muutaman kiitollisuuden aiheen. Ja niitä ei tarvitse olla mitään kauhean isoja, ne voi olla hyvinkin pieniä. Esimerkiksi, että tänään oli hyvä ruoka tai kaunis sää tai puoliso puhui minulle nätisti tai jotakin semmoisia pieniä asioita. Ja ne voisi olla joka ilta vaikka eri asioita. Että ei kirjoita niitä samoja, mitä kirjoitti edellisenä iltana, vaan sitten joka päivästä keksisi jotakin ihan uutta. Tässäpä oli tämä meidän tämänkertainen Tapio Rautavaaran lauluista koottu tuokio. Jotakin me keksitään sitten taas ensi viikolle. Toivotaan, että tällä viikolla oikein hyvät aurinkoiset kelit päästään ulkoilemaan ja muuta mukavaa. Onko Juhalta jotakin sanottavaa muuta tähän loppuun? Vai sanotaanko heipat ja kiitos? Ei, mutta kun moi moi ja ensi kertaa. Ensi kertaa.